Nyt. Täällä homma. Erämaassa. Tielle on ainakin 56 kilometriä. Viimeisiä kilometriä vedellään tästä tulevaa Pohjois-Navalta. Ollaan tavattu saamelaisia, eskimoja ja inuiitti-intiaania. Ja joskus näimme mongolistia. Täällä on nähty nälkää, vaivaa. Paljon paastottu ja rukoiltu. Oltu monenlaisessa vaivassa. Kärsitty vilua, ainakin vilua. Jos ei hellettäkin. Oh, koitaisa kestää! Teleikä meinaa mennä. Jaa! On niin kylmä keli täällä. Oh. Miinus 50 astetta oli eilen. Miinus 50 oli! Oh. Ja nytkin hoitamaan miinus 60 hyvästi. Oi. Julma maailma. Ai. Harri, siunaa minut sitten lepoon, kun mä lähden täältä. Joo, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Evankeliumia on viety. Oi. Evankeliumia on viety. Oi. Ja kiitotaan Herraa siitä. Joo, kiitetään. Siunausta. Varo muuten... Mikä siellä oli? Auto. Ei, ollaan tosin, ei. Ai. Kaukana ollaan täällä. Karkuun, auto tuli. Karkuun.